Tervetuloa haastatteluun Juha Hurme ja Pekko Käppi. Kiitos. Kiitos. Ollaan täällä Tieteen kellariteatterissa ja vähän eri näyttämä kuin missä tämä tuleva Väinämöinen esitys saa ensi iltansa, mutta sama talo kuitenkin oli, eli Eino Salmelaisen näyttämällä 29. elokuuta on tämä H-hetki. Niin millaista esitystä olette tekemässä? Mä luulen, että Pekko on tässä kaikkein paras vastaaja. Mä olen liian lähellä niin käsikirjoittajana, niin sanoppa Pekko, minkälaista no, ollaan tekemässä. Ilman muuta legendaarista esitystä. Mikä jää teatteritaiteen historiaan ja säveltaiteen historiaan myös, sanoisin. Hei, toi oli hyvä. No mä voin nyt sen verran kanssa auttaa. Mä luulen, että meillä molemmilla on kuitenkin, me ollaan niin kuin tosi paljon tutkittu tätä perinnettä ja meillä on sellainen niin kuin taju, miten sitä ei pidä esittää. Ja mä ottaisin vähän tämän niin kuin kulttuurisen omimisen tähän, että tavallaan niin kuin semmoisiin muinaiskaapuihin pukeutuminen ja semmoinen vääränlainen jotenkin eläytyminen jonkin vanhaan muminaan ja samanismiin, niin se ei ole niin kuin se keino, millä tavoitetaan niitä asioita, vaan se on se falski keino. Niin tämä on niin kuin aika häikäilemätön ja iloinen komedia, joka kunnioittaa sitä perinnettä, mutta ei yritä niin kuin, me ei yritä niin kuin palata ajasta taaksepäin, vaan miettiä, että mitä se muinainen runous merkitsee niin kuin nyt vuonna 2023. Ja koska legendaarinen tulee, niin kuin Pekko sanoi, niin myöskin vuonna 2024, jolloin esityskausi jatkuu. tämä pätee vielä silloinkin. Mm. Kyllä. Joo, ja mua on myös kiehtonut tässä ja muissakin tekemisissä, niin että kun aina jokaisessa ajassa on se niin kuin nykyhetki ja menneisyys ja tulevaisuus ikään kuin läsnä, mutta myös silloin niin kuin tavallaan runolaulun kulta-aikoina, mikä ikinä se on ollutkaan, mutta että menneessä on ollut se ihan sama tilanne, että silloin ei voi tavallaan kahlita siitä niin kuin nykyhetkestä asioita sinne menneisyyteen, koska ne on kuitenkin muutoksessa, mutta toki sieltä on niin kuin juuria ja juonteita ja tämmöisiä niin kuin joka suuntaan, että kaikki nämä on niin kuin olennaisia ja tärkeitä tässä sopassa. Et tosiaan suomalaiset lukee Kalevalaa koulussa Elias Lönnrotin kokoelmaa ja käydään katsomassa Ateneumissa kansallisromanttisia tauluja, mutta teidän väite on se, että välttämättä tämä kansanrunous ei ole ihan yksi yhteen ollut kuitenkaan näiden kanssa. No nämä on tärkeitä, mitä sä mainitsit. Kalevala on hieno kirja ja Atskin niin kuin, vaikka Gallen Kallelat on niin kuin tärkeä osa niin kuin suomalaista kulttuuriperintöä, mutta nyt kuitenkin asia, mikä on monilta aika tietymätön, on, että Kalevala on aika puhtaasti tutkijoiden mukaan Elias Lönnrotin kaunokirjallinen tuote, joka väärentää sitä perinnettä. Se on hyvää hyvyyttä. Siis mä en nyt sano, että hän on rikollinen, ei sinne päinkään, vaan hän teki, sen myöskin niin kuin ymmärrettäväksi, koska se on aika hankalaa ja monesti karjalan kielistä ja niin kuin saavuttamatonta. Niin Kalevalla on niin kuin portti kiinnostaviin asioihin, mutta se on ihan, siellä on Lönnrotin keksimä juoni. Ja tavallaan jopa tämä termi Kalevala on niin kuin Elias Lönnrotin ikään kuin muokkaama, että semmoista niinku sijaintia ei siinä muinaisuudessa ole. Ja sitten toisaalta niinku Gallen Kallela, niin joka tavallaan luki Kalevalaa kuin Raamattua, eli ei juuri niinku ottanut tätä tutkimuksen näkökulmaa huomioon, vaan ajattelin, että siellä on niinku se pyhä suomalainen muinaisuus, niin sitten hän niinku Ranskasta oppimillaan kuvataiteen keinolla ikään kuin loi jotakin, jota nykyisin sanotaan Suomen taiteen kultakaudeksi. Se on niin kuin hyvin kansainvälisten muotien mukaan tehty ja niillä kuvilla ei ole tavallaan mitään sen kanssa tekemistä, minkälaista on niin kuin Itämeren alueella ollut 1000 vuotta sitten tai 2000 vuotta sitten. Ei mitään. Ja silti ne on hienoja tauluja, mutta niin kuin ehkä tämmöisiä asioita, tämä meidän näytelmä tavallaan niin kuin tuo esille näitä juttuja sillä komedian keinoin, että toi Kalevalaan sisältyy niin paljon niin kuin väärinkäsityksen semmoisia oikein ryteikköjä, että se on niin kuin komedian tekijöille hauskaa aluetta. Ei pilkaten, vaan niin kuin avaten niin, että naureskelle myös meille itselle että ollaan me vähän hassuja. Jotenkin harjoituksia nähneenä tulee mieleen, että semmoinen leikki ja kokeilu ja ihmettely on niin kuin niitä tapoja, miten te käsittelette tota aineistoa. Onko mä ihan väärässä? Musta on täysin oikeassa. Mun mielestä Pekko esimerkiksi on hienosti nimenomaan myöskin niin kuin rakennellut musiikkia tähän käyttäen niin kuin
näyttelijä leikkivinä instrumentteina ja sitä kautta myös niin kuin luonut heidän kauttaan noita juttuja. Mutta mä luulen, että se nyt niin kuin englanti, ruotsi ja saksa ja kaikki muut sivistyskielet on niin paljon viisaampia kuin suomi tässä, että musiikin ja teatterin niin kuin perusverbi on niissä kielissä to play tai spela tai spielen. Ja tämä Suomen näytellä on siis mun mielestä niinku rivo exhibitionismi lähinnä, niinku, että se on niinku epäonnistunut uudissana. Ehkä saattaa olla paljon Lönnrotin keksimä. Hän teki Suomeen runsaasti niinku uudissanoja, mutta se vie niinku ihan pieleen, että kaiken teatterin ihan vakavimmankin tragedian ytimessä, kun sitä tehdään, on niinku peli ja leikki. Mutta kyllä meillä se on niinku korosteinen ja varmaan mä uskon, että toi mihin me niinku tässä tähdätään, niin on myös esityksenä semmoinen, että ikään kuin katsojat kutsutaan mukaan peliin ja leikkiin. Ei niin, että heitä ei mitenkään rääkätä, heidän koskemattomuutensa on niinku taattu tossa, mutta toi on niinku sillai hyvin voimakkaassa vuoropuhelussa yleisön kanssa, että et lähettekö te niinku messiin vähän pelleilemään. Pekko, sä oot Suomen tunnetuimpia kansanmusiikin tekijöitä ja takuulla tää vähinä myös maailma on sulle tuttu, mutta ilmeisesti pelkkää niin kuin puhdasta kansanmusiikkia kuulla vaan monenlaista musaa siinä esityksessä. No joo, oot ihan oikeassa, että kyllä tässä aika monenlaista ja aika määrittelemätöntäkin musaa. Tosi Juhalla on niin kuin, kova myös musiikillinen sivistys, niin sieltä tulee aika paljon niin kuin ohjeistusta tai tämmöistä johdatusta tiettyihin juttuihin, mutta mutta kyllä mun mielestä, mitä höpisin just tästä aikakausien läsnäolosta, että jos niin kun tutkii vaikka niitä nyt näitä karjalaisia viimeisiä jouhikonsoittajia sieltä Suistamon alueelta, niin nehän soitti niin kun sitä niin kun nuoruutensa niin kun kuuminta musiikkia ikään kuin, että sitten että siinäkin on just tämä, että sitten siinä on se mennyt ja tuleva ja tämmöiset niin kun läsnä aina. Mulle on jotenkin ollut tajunnan räjäyttävä, ja joka on määritellyt mun elämää, niin tällainen afrikkalainen korasoittimen soittaja, mä en osaa lausumaan ne nimeä oikein, mutta Toumani Diabate, sä varmaan tiedät, Pekko kaverin. Niin, ja tämä kora on siis tämmöinen, siltä kysyttiin kerran tältä Toumanilta, että paljon kestää niinku treenaa se soitin, se on tosi hankala soitin, niin se sanoi, että tommonen niin kuin 300 vuotta. Ja tarkoitti vaan sillä, että se periytyy nykyisältä isältä pojalle ja näin. Ja yksi sen Toumanin hienoin levy, niin jos todella sellainen muinaisuus huokuu, niin yhtäkkiä siellä on teemana di-di-di-di-di-di. Eli se tuosta Italo-Westerneistä niin kuin nappasi teema ja toi on musta niin kuin siellä se on koko Afrikan mantereen historia siinä biisissä, silti siinä vedetään niin kuin Morriconen tunnetuinta teemaa. Ja tota on musta niin kuin kansanmusa. Niin, kyllä. Et se ei ole, sekään ei ole niin kuin paluuta sinne jonnekin kuviteltuun. Ei sinne pääse sinne menneisyyteen. Sitä voi tutkia, sieltä voi ottaa inspiraatioon, mutta niin kuin meillä on ikään kuin tässä nämä Italo-Western ikään kuin symbolisesti läsnä aika vahvasti tässä väinämöissä. Eli kaikki tämmöinen niin kuin nykyasia myöskin. Joo, ja sitten toki pitää ottaa tämmöisiä niin kuin kulttuurillisia omimisasioita huomioon niin kuin kaikessa tekemisessä, mutta Kalevala sinällään, kun se on nyt niin kuin fiktiokirja ikään kuin, ja sitten laulukirja, jossa ei ole yhtä ainutta nuottia tai mitään audiota, niin sitten se on myös mun mielestä semmoisen niin kuin tässä kontekstissa niin aika otollinen tämmöinen niin kuin leikkikenttä myös, että sitten sinne voi just niin kuin tavallaan tunkea mitä vaan ja sitten ne jutut, jotka toimii, niin toimii ja sitten ei siinä sen kummoa. Sitten jos kelaa vaikka nyt sitä runolaulusävelmää, niitähän on lukuisia, mutta no Pekko niistä tietää, ne on varsin niin kuin simppeliä matskua, mutta nyt täytyy oikeasti miettiä, että missä se on syntynyt, niin siis kulttuurissa tuhansia vuosia jauhannassa, missä ei osata lukea eikä kirjoittaa, vaan tavallaan tämä trokee mittaa runolaulu on niin kuin muistin tekniikkaa. Eli just se niin kuin rytmi, alkusointu ja sitten säkeet kertaa niin kuin auttaa muistamaan niitä asioita, joita ei voi panna siis ylös millään keinolla, vaan ihmisen niin kuin päässä oli ikään kuin se silloinen tietotekniikka. Ja jotenkin niitä sitten
saatiin pelastettua niitä runolaulusävelmiä sen aikaisin keräysmenetelmiin 1800-luvulla, mutta tavallaan niin kuin me ei oikeasti ymmärretä, mitä se runolaulu on. Me nykyiset. Mä tarkoitan, niin kuin, että meidän on, me ollaan niin kuin tekstin ja muistitekniikoiden jo niin kuin muuttamia ajattelijoita, niin tonne on niin kuin ihan niin kuin mahdoton mennä tavallaan hymisemään. Jos me niin kuin aletaan niin kuin kalevalaisia rivejä niillä tallennetulla runolaulusävelmillä mumista, niin se on vähän falskia. Se on niin kuin kiinnostavaa, siitä voi tehdä taidetta, mutta se täytyy niin kuin myöntää. Et me ei tavoiteta sitä savutuvan touhua 1000 vuotta sitten, jolloin ei ollut sähköä, jolloin ei ollut ihmiset edes tiennyt, mitä on kirjoittaminen. Siis ne ei niin kuin voinut kuvitellakaan, että voisi olla jotakin niin kuin tahroja paperilla, joista voi niin kuin lukea ajatuksia, vaan se on niin kuin niin, se on suuri toiseus, se pimeä, hiljainen maailma, jossa se runolaulu on ollut niin kuin keskeisten asioiden muistihomma. Niin mä, vähän samalla lailla, mä oon niin kuin luontoihminen, niin mä en oikein dingaile semmoista samaanikursseja, missä halataan puita ja kuvitellaan, että ollaan karhui. Musta se on vähän halpaa, että sillä ei tavoiteta se vanhan samaanin niin kuin juttu, joka oikeasti niin sanotusti muuttuu karhuksi tai joutseneksi tai käärmeeksi. Ja ajatteli oikeasti, ja koko kulttuuri ajatteli, että näin todella tapahtui, niin. Ei pidä pelleillä perinteellä. Niin, vaikka sitten pitää kuitenkin. Niin, no mutta tuli mieleen, että jotenkin mua on kanssa kiehtonut se, että miten sitten ne tavallaan menneet ajat sitten kuitenkin tässä ajassa pulpahtelee, ja sitten just tämmöinen niin kuin esitys on hyvä, että siinäkin mielessä, että sitä voi tavallaan simuloida jotenkin, tai kokeilla ainakin, että yhtäkkiä, että sitten siinä on miljoonaa muutta musiikkia, mutta sitten se Arhippa tai Mihkali Perttusen sävelmä pulpahtaa jossain hetkeksi ja aikaan. Juuri näin. Jotain, että kyllä, jolloin tämmöisenä niin kuin säikeenä. Niin, ja sitten se sitoo taas sen tähän niin kuin jatkomoon ja näin. Ja kaikilla kunnioituksilla siis. Kyllä. Toki. No sitten meillä on kuitenkin nämä Kalevalasta tutut supersankarit sen näyttämällä, eli Väinämöiset ja Joukkahaiset ja muut tutut hahmot, voimahahmot. Oliko niin, että Väinämöinen saattoi sittenkin olla nainen? No tämä on todella niin kuin näin uumoilija Lönnrot, mutta näin uumoilija myöskin nykyfolkloristi. Ja perusteet on kauhean vahvat. Ja sitten otetaan mukaan myös hänen niin kuin gender-toverinsa Ilmarinen. Eli tällaiset niin kuin suuret luonnon jumaluudet arktisessa pohjoisessa kulttuurissa, niin ne on ollut järjestäen feminiinisiä. Ja Väinämöinen on nimenomaan veden jumalhahmo ja ihan Kalevalaankin siirtynyt luomisruno niin kuin tekee hänestä niin kuin tämmöisen muinaismeren uimarin tässä jumalten alkuhämärässä, joka niin kuin muotoilee nämä niemet ja syvänteet ja sen semmoiset sinne. Ja Ilmarinen puolestaan tämä taivaan takoja on ollut tämmöinen niin kuin ilmanhallitsija. Ja näin todella niin kuin tuumallaan, että Emoinen vähentyi Väinämöiseksi rauta-ajalla, jolloin sepän ammatti muuttui niin tärkeäksi. Sepän ammatti oli vaan miehen. Ja vastaavasti sitten Ilmatar sai tämän niin kuin rauta-aikaisen sepän funktion ja miehen sukupuolen, mutta että siellä olisi niin kuin, ja tämä on ehkä tärkeä, ja tässä on just se iso juttu, että hyvin pitkään 1800-luvulla vielä ikään kuin tutkimus oli silloin hakoteillä, että haettiin siis näiden runojen alkuperäismuotoja, ja jopa valehdeltiin, ajateltiin, siis tämä on tämä kuuluisa juttu, että nämä runot oli niin kuin rämmälöitynyt sirpaleiksi, ja Elias Lönnrot valtavalla Jumalan johdatuksella ja sekä suomalaisten muinaisjumalien että ihan kristinuskon Jumalan, niin keräsi tämän palapeli uudelleen kasaan ja tulos on Kalevala. Ja tämä on bullshittia. Mutta kuitenkin sen jälkeen, kun toikin tajuttiin, niin ajateltiin, sitä kutsuttiin niin kuin mikä maantieteellis, nyt mä en muista sitä menetelmää, mutta niin silloin ihan tämmöinen oma teoreettinen viitekehyksensä. Ajateltiin, että kun haetaan riittävästi toisintoja, niin voidaan konstruoida, että on olemassa tämmöinen suomalainen uljas kulta-aika menneisyys. Ja siellä on niiden runojen alkumuodot, ja tutkimus voi niin kuin jotenkin tehdä tämän palapeliä. Tavallaan sitten, kun tultiin 1900-luvulle, niin tutkijat alkoi ymmärtää, että on ihan hakoteillä toi homma. Ja se on niin kuin 100 vuotta vääntänyt tutkimuksen niin kuin kompassin väärään suuntaan. Että kysymyksessä on kansainvälinen perinne, ihmesadut, jotka kerrostuu koko ajan. Eli ei ole olemassa mitään alkumuotoa, vaan on ikuisesti muuttuva prosessi, johon koko ajan lainaillaan niin kuin uutta matskua sieltä ja täältä.
Ja juuri tästä on kysymys niin kuin tässä Ilmarisen ja Väinämöisen feminiinissä alkujuurissa, että todellakin naishahmot, tämmöiset suuret luonnon luoja jumaluudet, niin pikkuhiljaa siis sitten muuntui miehiksi. Mutta tämä on jännää. Niihin jäi näitä, ajattelee nykytutkija, feminiinisiä ominaisuuksia, jotka tekee tästä niin kuin Itämeren suomalaisista muinaisuudesta niin ainutlaatuista. Ne on herkkiä, ne on taiteilijoita, ne on artesaaneja, ne on nynnyjä ja ihanalla tavalla niin kuin myös tämmöisiä vähän tunnareita, eli niistä puuttuu tämmöinen toksinen maskuliinisuus kokonaan. Ja kun lukee vaikka jotain Homerosta, joka myöskin alun perin siis on ollut niin kuin suullista perinnettä, joka sitten hyvin varhain muuttui jo kirjallisuudeksi, niin loputonta kurkun leikkaamista ja raiskaamista ja niin kuin miesten mellastusta, niin tuossa mielessä tämä meidän uljas Itämeren suomalainen perinteemme, joka myös heijastuu Kalevalassa, niin se on lempeää ja viisasta ja niin kuin rauhanomaista, mahtavia arvoja. Ja se, että siitä me kyllä muistutetaan tuossa esityksessä kaiken pelleilyn lomassa, että meillä on niin kuin hieno perintö, jonka varaa voi niin kuin rakennella, kyllä. Joo. Luvassa ei ole tunkkaista kansallismielisyyttä, vaan avointa ja kansainvälistä ja sallivaa ja kaikkea sylelevää maailmaa. Kuin reipasta äidinmaallisuutta tässä, noin ehdottomasti ryhdikästä. Joo. No, Juha Hurme, sullahan käsikirjoittajana ja ohjaajana tässä näytelmässä on toinenkin rooli samanaikaisesti, eli kirjailijan rooli. Olethan Finlandia palkittu kirjailija. Eli samanaikaisesti ensi illan kanssa ilmestyy teos Suomen kirjallisuuden seuran kustantamana. Voisitko vähän kertoa siitä? Joo, no se on oikeastaan tämän näytelmän niin kuin ihan myöskin hauska teoria. Eli se on nimeltään Kenen Kalevala, ja siinä noin 150 painetun sivun napakassa muodossa, niin se on niin kuin hyvin kattava tietoteos Kalevalasta hauskassa muodossa, että miten se perinne on oikein niin kuin kerrostunut ja mikä se Lönnrotin osuus oli. Ja sitten ihan tärkeänä jaksona sitten, että mitä kaikkea ihmeellisyyttä on tapahtunut vuoden 1849 jälkeen, jolloin sitten se Lönnrotin niin kuin viimeistellyin ja laajin Kalevala painettiin, jolloin tavallaan tästä kirjasta tuli tämmöinen melkein voisi sanoa niin kuin pohjoiskorealainen pyhä poliittinen väline, eli talismaani, joka alkoi elää ihan omaa elämäänsä ja jolloin sitten selitelty ummet ja lammet, ja siellähän on myös synkkiä sivuja siinä historiassa. Sillä kirjalla perusteltiin siis hyökkäyssotavaihe 1941 Natsi-Saksan rinnalla, siis tunkeutuminen syvälle Neuvostoliiton alueen sisälle ja todellakin niin kuin sotapropagandassa luki, että tämä on niin kuin oikeus ja kohtuus, koska otamme vaan takaisin Kalevalan laulumaat. Ja menemättä sen kummemmin toisen maailmansodan ja jatkosodan niin kuin vaiheisiin, niin tosta nyt voi vaan sanoa, että tämä Kalevalaisen hyökkäyssodan perusteleminen oli siis niin kuin suuri valhe. Ja tuo mieleen niin kuin vaikka Putinin niin kuin tämänhetkiset ikään kuin teoriat, millä hän oikeuttaa niin kuin hyökkäyksen Ukrainaa. Että kyllä meillä on myös tämmöistä niin kuin miettimistä sen Kalevalan suhteen. Näitäkin asioita mä otan esille tässä kirjassa. Kyllä. Ehkä siinäkin on vielä puhuttavaa siinäkin aiheessa. Vielä kysyn, että esityksessä puhutaan myös englanniksi ja karjalan kielellä hetkittäin. Niin kertokaa tästä. No mä osaan, Pekko saa selittää ja puolustella, ihan alkuun, siis Matti Kuusi on 2000-luvun alussa edesmennyt vanhana miehenä, täysin palvelleena, niin tämmöinen niin kuin varsinainen trokeetietäjä, eli hänellä on niin kuin suuret panokset tässä tutkimuksessa, niin hän myöskin siis englantilaisen professori Keith Bosslin kanssa käänsi ison määrän tavallaan niitä alkuperäisiä keräystuloksia. Keith Bosley myös käänsi Lönnrotin Kalevalan siis englanniksi. Ja mä sain semmoisen aha-elämyksen 5 vuotta sitten, kun mä luin just sitä vanhaa karjankielistä matskua, niin kuin, jonka rinnalla, sen alkutekstin rinnalla, joka siis kerätty joskus 1800-luvun puolivälissä, niin on sitten se, kulkee se Keith Bosleyn englanninnos tai Matti Kuusen kanssa yhdessä tehty. Ja sitten tavallaan, kun mä luin vielä esipuesta Matti Kuusen ohjeen,
että ellei tajua sitä karjalankielistä juttua, eikä sitä aina voi tajuta, niin luoppa tämä meidän englanninnos, niin siinä selkeästi niin kuin ymmärtää, että mitä tutkijat ajattelee, että nämä merkilliset rivit tarkoittaa. Ja tämä oli suuri oivallus. Ja mä niin kuin ajattelin, että hei, hyvänä aika, näin sitä tajuu. Ja me tavallaan leikitellään tällä asialla. Eli me on dramatisoitu tuo näytelmään yksi hieno muinaisuus, joka kertoo ihan toisella logiikalla, kun Lönnrot kertoo, niin Kalevalan tiettyjä keskeisiä tapahtumia, mutta ihan niin kuin niin sanotusti väärässä järjestyksessä, mutta se runo on siis alkuperäinen. Ja se on niin kuin tätä selkeätä, kaunista vienankarjalan kieltä, hyvin vaikeasti ymmärrettävää. Niin nyt tässä näytelmän leikkimaailmassa se vedetään tämmöisenä niin kuin musiikkishowna, vähän kääriätyylisenä, viihteellisenä pakettina. Ja kieli on tietenkin englanti. Mutta sitten Pohjolan kansa, kun tuolla on se vastakkainasettelu tuossa runnossa jonkin verran, että on tämä tuntematon Pohjola, niin sitten ne puhuukin niinku sitä karjalaa, ja silloin me heitetään englanninkieliset käännökset silleen, että tässä on niinku tämmöinen, muistutetaan myöskin ehkä siitä tällä leikkisellä keinolla, että se on monikulttuurista se perinne ihan alun perinkin. Se on niinku rikkaana skandinaavista lainoista, venäläisistä lainoista, balttilainoista. Ne tarinat ei suinkaan ole niinku suomalaisia. Mitään Suomea silloin ollutkaan, vaan ne on niinku laajasti täällä Itämeren alueella. Joo. Syntyneitä. Mm. No, harjoitukset jatkuu elokuussa ja vielä on hetki tehdä viimeisiä virityksiä sitten. Millä mielellä sinne? Mikäs sulla, Pekko, onko sulla vielä tahtotilaa vai? Joo, hyvin menee. Ei siinä mitään, ihan niin innolla odotan sitten, että hyvään vaiheeseen musta jäi ja sitten nyt pääsee sitten vielä hio. Ja me sen verran, tämä on mulle on niin kuin suuri ilo ja kunnia päästä Pekon kanssa tekemään. Me ollaan tehty niin kuin semmoista häivähtävää yhteistyötä, mutta me on nyt ilolla myöskin tämän produktion jälkeen jatketaan yhteistyötä. Tämä on niin kuin ihan mahtavaa, niin sillä tavalla on ollut sellainen iso turva, että tässä on niin kuin yksin vaan yhdessä kehitellään tätä pakettia. Niin ihan viisaasti siis tehtiin niin, että kun meillä on 3 viikkoa harjoitusaikaa elokuussa, niin me ei yritettykään keväällä niin kuin tällätä se valmiiksi sillä lailla, että pantaisiin naftaliiniin ja sitten lämmitettäisiin, vaan meillä on vielä niin kuin työtä tehtävänä, mutta vietiin se just siihen vaiheeseen, mihin piti, mutta tässä on vielä paljon keksintöjäkin keksimättä, että ne on sillain niin kuin ihan eläviä harjoituksia meillä. Yritetään järkkää myös avoimia harjoituksia ja runsaasti noihin ennakoihin haetaan niin kuin koeyleisöjä, että se on mun tapa saada siitä esityksestä niin hyvä kuin vaan ikinä osataan. Mahtavaa. Elokuuta siis odotellessa. Yes. Kiitos haastattelusta, Juha Hurme ja Pekko Käppi. Hei, kiitos paljon.